Sanokko alkaa. No niin. Katsotaan lähteekö öljynsuodatin irti. Se on sen verran tiukassa, että se ei käsipelillä lähe eikä mulla ole mitään työkaluja, joten katsotaan, että saadaanko liian pienillä siirtolaikapihdeillä, Jeesus-teipillä ja ruuvimeisselillä rakennettua sellainen työkalu, että se lähtisi auki. Mä just kuvittelisin niin kuin omalla silmällä, että se vähän liikkuu. Mutta kyllähän se perkeleen tiukassa on. Mutta kyllähän se lähtee. Tämä Jeesus-teipi-idea tässä on tietysti se, että mä pystyn sitten vetämään sitä. Joo. Lähti.